No niin. Sitten lähti. Vähän valaistus heikkoa. Loppu 12 ja se on reeniä. Penkki reeniä terassilla. Eli mä oon Pauli Soukken. Nyt ei oo Pauli, mutta Flarneria. Se on aikoo. Paljon puhelin soi, mut nyt on... Paljon nyt on rautaa tangossa? Kaikki salin rauta. Okei. On kevyt. Tää on tämmöstä himmailureeniä. Hyvä. Näin. Aamupäivästä otettiin kyykkyä nyt. Otetaan sitten vähän penkkejä. Mikä on fiilis? Mitä jo etelässä lukee? Hieno sarjan jälkeen. Tosta. Kommentteja? Tässä. Kysyttävää. Juu. Tässä on sitten välijuoma. Varnari, mä haluan. Varnari on vähän tietillä. Se on niin laitti. Se on tsin tsin. Näin. Näihin kuviin. Nyt lähti. Onko tasa? Se on tasa. Puolet on tasa ja Jarkko penkkaa. Se on tasan 87 kiloa. Ja nyt lähdetään vetelemaan. Hyvää vappua kaikille. 12 vanha liitto. Jarkko. Jarkko himmailee se. Viitisen kuutisen toistoa. Ja se nyt himmailee. On kolme. Jaha, negatiivista haetaan. Neljä. Tosin. Jaha. Ei passaa, että kato liikaa, kun... Sitä väliin pitää vähän kevyemminkin, että tulee lisää voimaa. Ei noin laseella. Ei voimaa. Noilla laseella. Mut nyt kun on vappu, niin pitää musta palautusjuoma. Näin on. Joo, oikein.